Hei kaikille! Minä olen Annila Helminen ja mulla tässä vesivastuullisuustehtävässä oli tää Kymen vesi. Ja tää oli siitä hyvä kohde, että tästä oli hyvin aineistoa saatavilla ja tää Kymen vesi on ollut hyvin pitkään vesivastuullisuuden edelläkävijä ja he kehittää koko ajan niin kuin heidän omaa ympäristö- ja vesivastuullisuutta. Et se on heillä niin kuin ihan tämmönen niin kuin toimintatapa. Sitten diassa 2, että on aloitettu tämä vesihuoltolaitoksen rakentaminen 1913. Sitten Kotkan kunnallinen vesihuoltolaitos toimi vuodesta 1999. Sitten tämä Kymen Vesi Oy perustettiin vuonna 2007 ja toimii siis 3 kunnan alueella, eli Kotka, Kouvola, Hamina, ja kattaa 70 000 asukkaan vesihuollon. Ja tämä Kymen Vesi Oy, tässä tehdään siis Kymenlaakson Vesi Oy ja Kymen Vesi Oy tekee yhteistyötä keskenään. Että he ostaa puolin ja toisin toisiltaan palveluita. Sitten tuossa oikealla ylhäällä näkyy että paljon on kutakin kuntaa kohden varattu puhdasta vettä per vuorokausi. Sitten dia 3. Tähän on ensimmäisenä listattu tuo hiilineutraaliustavoite vuodelle 2035 ja se on sama kuin Suomen valtiolla. Ja he kertoo, että vastuullisuus ohjaa heidän päätöksentekoa ja on yksi tärkeistä arvoista. Ja heillä on tavoitteena, että he tekevät konkreettisia tekoja ympäristön hyväksi ja kehitystä ohjaa kestävät ratkaisut. Sitten on suunnittelun biokaasulaitos ja sitten tämä kiertotalousajattelu on myös heidän yksi arvo. Ja sitten jos olisi tämmöinen biokaasulaitos, niin sinne saataisiin se jätevesiliete käsittelyyn. Sitten 2024 he on saanut ympäristöinsinöörin vastuullisuuden kehittämistyöhön. Ja he perustaa niin kuin ihan kerättyyn dataa ja tietoa ja lukuihin tämän toiminnon kehittämistä, että sitten voidaan mitata ja raportoida, kun on selkeää tämmöistä faktaa olemassa. Ja he myös huomioi kilpailutuksissa ja alihankkijoiden valinnoissa heidän hiilijalanjäljen.